Tässä Heinikko. Terve vaan. Terve Heinikko, terve. Aika paljon Heinikko. Tässä käyvät tuolla tuon suon laajassa kahtamassa, että mistä se on tuon puun kuohtanut ja piäsökkysin. Tässä ruveta tätä kirjoittaa muonantai. Lakkailla iltamaksessa tässä. Tänään kirin, mutta huomenna. Niin ponsseja rupeaa. Tuon kelaakkaan käpi. Eikä tämä nyt oikein. Ristettämys. Maksessa niin ponsseja ruveta virittelemään. Minun ruveta hakkaan. Savotta hommoa kahtele. Tekisin nyt vaihteeksi minä, niin tässä enemmänkin lunta tullut, niin tekisin savotta vähän kajan kynttiin. Joo, se on tuolla on tuo puu, joka on kaikki kallistu. Mähän onkin mielenkiintoisessa paikassa. Käyn vaan sitten kahtomassa tuossa tällä on muuten sen näköistä, että on sattunut hirvet käydä tässä. Makkuupaikka, sleeping. Muu sleeping preplay. Kotilääkäri. Nyt on tällä yhtä tainta. Time sketch, ai perhana. Kun jalka vientyy, niin kyllä sen tuntuu, että elää. Leikkee minua. Merkele, kun täällä on näitä monkkuja. Monkusta parkin. Tämän sille mätästin tuolla Janmarilla. Yhtäkkäin tätä ei ole perkelekki. On kyllä aluskasvillisuutta ottanut aika haipakkaata. Tässä ajoin mansikan tainta on älyttömästi. Ihan mahdottomasti. Epä tullut käyty vaan kahtamassa mansikoita täältä. Kun täällä yhtä puuntaimia tökitin, sillä on täällä niin. Ja yhtä tainta olla ennen. Time schedule modeilia eteen yhtä olla. Niin viime syksynähän minä istutin nämä. On tuossa on yksi. Siinä on taime. Tuolla kyllä mänty on, tuo Kari Mänty on. Carry the pine on. Tuossa on kuusi. Oi kuusi puu, sun lehvät uskolliset. Oi tannepaum. Tuossakin on tannepaum. No onhan täällä, tämä täynnä on. Siinäkin on tannepaum. Onhan täällä. Tuosta on kyllä kuohtanut. Lunta hiipsii muuten nyt tällä hetkellä. Lunta hiipsii. Mitenköhän tänne pääsisi? Nyt on ojan takana tuu. Onpa se aika ison puun on kuohtanut tuo. Tannebaumin on. Kaksi tannebaumia. Sam tanne, onko tässä? Tässä selvä, niin kyllä. Tuo on siinä tannepaumi, tuossakin on tannepaumi. On niitä silti täällä. Piipolseja. Perkele, kun ne on tuolla ojan takana. Tuon saapi kyllä. Mutta tuo, joka tuonne on kuotunut, niin tuo on sitten jo vähän hankalampi. Difficult situation.
ei saata ehkä 10 metriä, niin tänne on tosi vaikee. No ei tänne niinku mehtäkoneella tuonne, ei voi, ai. Se kyllä ei se yllä, eihän nyt yllä, herra ihme, ei se yllä. Eikä kyllä ylläkään tuosta, no en tiedä. Se on helvetti tämä ojan reuna, se on pehmyt. Onpahan aika hankala. Ei oikein tai muuten saa kuin tuosta mennä tuota. Se ei yllä kyllä, 10 metriä. Siinä ja siinä tuon puun voisi yltää, mutta tuota ei kyllä, mikä tuonne on kuotu. Hirmuinen on velattu hirmusella munalla. Ojissa ei hirveästi tällä vettä kyllä ole. Mutta ei tuonne niinku konnella tuonne, ei kehto kyllä. No tämä ojan, kun tähän upottaa tuon ponsen, niin siinäpä sitä on. Pitäisi tuo melkein käydä sahalla. Sahalla tekemässä! Sinähän se menisi tuo toinenkin, tuon kaksihuorainen. Kaksihuorainen, on kaksihuorainen. Pitäisi käydä tuolla kahtomassa. Kahtois vähän tuota ajoväylää samalla. Tuossa on yksi, siinäkin on tannebaumi, mutta tuolla tavalla on, mä en tiedäkö nuo myyrät vai mikä, niin on niinku nuo neulaset on syönneet. Eating the build up the forest puu. Tuossakin on tannebaumi. Kyllä täällä on tannebaumia. Sen kun tuon mätästyksen jälkeen mahdollisimman nopeasti istuttaa, niin ne vähän. Aika nopeasti tielläkin on koivun tainta on tuolla. Time schedule mode. Eiköhän tuonne piäsis tuonne. Minkö se tuosta taisi mennä ajoväylä? Tiellä tuossakin on tää minun istuttama tannebaum. On niitä tiellä. Siinäkin on tannenbaum. On siellä niitä kuitenkin sitten. Paikon näyttää, että ei ole, mutta on niitä sitten kuitenkin. Tuollakin on tannenbaum. On niitä täällä sitten. Mitenkäs tästä nyt mäntiin? Pieskö tuosta tuonne Uraalle? Tässä on nimittäin tuo valtaoja. Valtava oja. Hirmusella munaa. Tässä. Oliko tässä semmonen, että tästä pääs yli? Tää ylitse päästä perhannan. Tästä nimittäin. Perkele jalakamme. Tästä. Mitenkä tässä oli? Oliko tässä? Tässä on kaivukatko. Tässä. Joo. Ei tässä rumpua oo. Eli minä pääsin tästä, pääsin perruttamaan tän. Mutta en kyllä, en ehkä nyt ponssella lähtisi tän ensimmäiseksi ajaa. Tässä on niin kuin penkkatie tehty ojankaivun yhteydessä. Nuo kyllä sap sahallakin. Sahat. Tuo pois. Mä oon vähän, kun tämä on nyt suota tämä pehmyttä. Niin tämä kyllä tämän traktorille jos perruuttaa kärin kanssa. Siinä on tota. Mitenköhän nämä nyt on? Turposan viändel.
Tästä tuo pienempi tuosta alta otto ja sitten. Mä oon vähän hankalia nämä. Tänne on ihan tukki puunon paiskan. Melko hankalla välin. Very difficult situation. Difficult situation. Ja mä joutas tältä pois. Tuo on kallistuna tuossa vähäsen noita vasten. No ehkä lähtee tuonne päin, jos tuolta katkaisee noita sahho pois. Niin. Joo. Siihen on myös, sinne saa pari tukkia tullut sinne. Perkele. Jos tuosta lähtee. Tässä sitä saattaa savottaa tulevina vuosina olla ihan automaattisesti. Se on tämmönen, kun se tuosta aukollaan tuolta kun tuulo, niin se tästä reunasta ruppee niitä. Tuokkissa on niinku lähtemässä, ei oo kuatunut. Ois kuatunut, jos ei ois tuo nuo puut ottanut vähän kiinni. Perkele. Sen pitäis ensin tuo. No ne on nuo juurakot on vaarallisia. Tähän kyllä tuolta perrutta traktorilla niin tänne en ehkä ponssella lähtis kuitenkaan tänne tekemään. Mä oon vähän ojan laajassa vielä. Ja tosiaankin tämä on jo sitten niinku suota. Korpisuota. Tällainen tuo ojitus oli joku vuosi sitten sillä. Ojittivat ojaa kaivinkonnalla. Mä oon tätä parikin kertoo jo nämä. Ojitto jo nämäkin suo. Aikoinaan milloin kun on 70-luvulla on. Ojittaneet tämän. Nyt tuas. Tai silloin 2000-luvun alkupuolta kun ojittivat. Näissäkin se ojitusinto pikkusen. Se oli silloin aikoinaan 60-luvulla ollut, jotta ne on kaikki tämmöiset. Niin on ojitettu nämä suot. Niissä ei hirveästi hyötyä ole ollut. Sitten vaikka ne on laskenut, että miten paljon se tuottaa, mutta ei se. Se ei oikein näissä, niin se ei hirveästi kyllä ole sitten loppujen lopuksi kasvanut nopuun. Siihen nostin Janmarilla nostettu. Tähän tasaisin silloin sen tien. Tie avoon leaan. Ei. Jalaka meinaa alta. Mä se on pehmettä tämä. Tuonne mennä tuo vähän umpain kasvana nyt tuo. No pitää raapata tuo. Siinä penkkatie lähtee tuonne. Tässä olisi kansa harvennettavaa. Mutta tämäkin on vähän semmoista, kun tämä on suota. Niin että millä kelillä tänne piä, millä vehkeillä tänne piässä. Aikoinaan harventivat tämä ala jäi silloin harventunut tuolla tuon suoalueen harventunut. Silloin oli hirveästi ollut semmoinen keli, oli semmoinen talavi oli. Se oli 2000-luvun alussa sekki, kun harventi tuon, niin se. Se onnistui silloin, siinä oli niin kuin tavallaan, että se luum oli siellä telana. Tämä on märkä ja sen jälkeen tuli tuo ojitus. Ja tie avon leaan.
Tuonkin tietysti tuo on semmoinen harvennettava, jotta tuolla tänään on jäänyt, mutta tuommoinen kuitukin ajaa. No minäkään huomenna polttopaksi. Tuo on silloin aukojen liikä tuo. Niin tota. Tuo Valtran tuo sykepatu ja tuommoisen teki. Nyt tuo sykepatun pitäisi kehittää siihen, että olisi helpompi laittaa tuo venttiilipöytä niin paikoilleen. Niin tota, sillä olisi tuommoiset sahalla kuotas ja tuota karsis sitten. Se olisi aika hyvä sillä tehdä. Muuten tiellä ei, tiellä muita puita, nuo kaksi on tuolla. Poishan ne joutaisi sieltä. Tie avon leaan on tässä. Tässä on minun. Tästä tehdään tien avon leaa. Mä oon Janmarilla silloin viime kesän kaiveltuja. Tuon istutin silloin viime syksyn. Tie avon leaa. Käyn vain kahtomassa tuo lampi. Ei teillä ihme kyllä on muuta tänä kesänä vielä noita istut tota kuusia ei oo kuotannut. Tuolla oli siellä perällä oli. Tosin tuolla on sitten oli kuusia kyllä kuotannut. Tuolla minä silloin Janmarilla niin ja tämä on tosiaankin Janmarilla tehty. Tie avon leaan. Isoja kiviä sillä. Yllättävän vahva kone se 10 tonnin oli se. Tuota se Janmari, joka viime kesänä oli. Tai voi sanoa, että toissa kesänä. Kaiveli ihan muina miehinä. Nyt ei jos tuota mitään tuolla rumuusin. Mätästi, niin ei olisi kyllä ehkä kumitelaa kaivurin heiniä. Tuo ei olisi ollut, veikkosin. Jopa on todennäköistä. Ja pitäisi päästä tieltä. Sen verran huonoa oli tuolla. Tuollakin on tannebaumi. On teillä vain niitä taimia, ne on lähössä. Ei siinä mitään. Olikohan se tämän puolen taisin istuttua ihan keväällä silloin. Sielläkin on tannebaumi, on aika kovassa kasvussa. Tannebaumi. Tämän taisin siinäkin on tannebaumi. Silloin keväällä istutin ja tuollakin on tannebaumi. Keväällä istutin silloin tuon tämän tien tämän puolen. Näköjään ne on edelleenkin siinä. Kasvuvaiheessa on. Tie avon leaan on tuossa. Ja täällä on se Vores Titch metsälampi Vores Vores Pont. Onpas tämä pehmet kurskaa kengät kurskon. Jäässä on lampi. Kostat. Tähänkin voisi tuon. Katsotaanpas miten paksu jää. Sitten kun ei saa kiveä irti, kun ne on kohvassa. Ei se on. Ei saa kiveä irti. Katsotaanpas miten paksu jää. On aika paksu. Tuommoinen kivi ei mennä läpi. Onhan tuo. Aika paksu on. Pitkä ja paksu on. Tässä tuommoinen. Ei mene läpi. Niinpäs on jääs. Hän on aika monen. Pitäisikö olla lampia, että uimalampia. Se on jäässä tämäkin. Niin. Vettä siinä on kyllä.
katon tuossa. No periaatteessa vähän pystyy. Mutta jos tänne vettää liikoon, niin lähtee no wait menemään tuonne alamäen. Ei hirveästi passoa tuota leviitteä tätä. Tässä käyvät tuota kahtamassa tuota metsälampi tai tuota uimalampi. Kivi jäi siihen, no se painuu kevällä. Voipa se sullo vielä tuossa. Sullo vielä tähän tälle höyräkälle. Joo. Ei passa nilikan hyvin. Nilikan ei passa nilika hyvin pyöriä. Tää käy kahtomassa tuolla sitä uimalampaa. Jässä on sekki. Niinpä on. Ei vielä ihan kanna, mutta vähän sen kanta. Kantavana. Niinpä on. Kohan loppuun olisi itse, että jäihin tulloon asti uin. Nyt taisi loppua se. Ne joutuisi jo avannut tekemään. Niinpä on. Se on jämähtänyt jää. Se on sen verran pakkasta yöllä on. Niinpä on jämähtänyt jäähän. Mitäs minä lauantaina kylvin itekseen? En käynyt, mulla oli tuota, se oli just edellisenä yönä, oli silloin, se edellisenä päivänä isä tuli sairaalasta. Niin minä se yön nukuin hirmu huonosti silloin perjantai ja lauantain välisen yön. Minä noutunut, väsynyt olo oli, niin minä en jaksanut sitten lampeen lähteä lauantain iltana. Niinpä on jämähtänyt. Jämähtänyt jää. Pas tämä pettymystä, niin no se on sen verran pakkasta yöllä ollut, jotta se on jo jämähtänyt jää. Niin, jää, se on. Paljon hämärtämmän. Kello on varmaan jotain 4 mitään seutu, 4-5 seutu. Siinä se on minun kesän hommat. Oli kaunis kesä, kun tuota paneskelin tuota aina. Nyt on talvi. Talvi alkaa nollasta. Näin se tuli, kun mulla tukko tuo. Eipä olekaan luku, paska lähe. Takalajuun tuossa nyt tarvittuu tuota. Mun olisi just tällä viikolla ilmeisesti ajavat tuon pintan murskeen tuohon tieremontissa, niin jos tarvittavat, niin mulla on. No elä nyt sammu. Mulla on tuo levy nyt perässä tuossa. Jos tarvittavat, niin käy vaan tassoamassa.
Ne nykyään ne vettää tuolla alusta terällä. Niin ne välttämättä ei sitten. Tosin tuolla piti parissa kohtaa käydä tassoomassa. Erikseen kysyi, että tai pyyti käski määräsi. Toi, että pitää käydä tasoittelemassa. Siellä oli vähän tupsahtanut paljon. Kissa tulloo, kissan tuppana tulloo. Huomenna tosiaankin ponssia ruvettava kahtelemaan. Siitä eikö öljyttä. Tuo pitää vähän katsoa värimerkkari saisi pelata. Helpottaisi tukiai. Ja apti tehdä sinne. Ja sittenhän sitä ei kun savottaa. Tää huomioon, tänne jää kahto, mutta huomenna ruvetaan. Ei kun savottaa vaan. Kissakin, Markkikin joutaa savottaa. Markkikin joutaa savottaa lähtemään sitten. Hiirulaisia on, niin joutaa savottaa kissakin. Ei kun savottaa vaan pyllyinen, ei kun savottaa vaan pikkinen kissakin savottaa vaan. Kyyttiin vaan sinne ja ei kun savottaa vaan kahtomaan pikkinen kissa. Niin, hyrrykkä sinne savottaan pikkinen kissa. Puita ajaamaan ruppet, panna valtralla ruppet puita ajaamaan. Marski ajaisi niitä pois sitten perästä pikkinen kissa. Sinä semmoinen touhun poika on. Muutenkin semmoinen touhun poika tuo tuppana, niin joutais hyvin ajelemaan. Ei ole nyt niitä hiirulaisia, hiirulaisten pyyvystystä kylmällä on, niin kahtelis puunajohommo pikkinen kissa. Hyrrykkä sinä. Oi, oi, lähden tuppaan. Lähdetään, lähdet Marskikin tuppaan, lähdetään Marskikin tuppaan. Lähdetään. Kylmä tuulet on. Tuo pitäisi levittää tuon ponssen värimerkkari. Ehkä suutin tukossa se ei. Ainakaan kevättalavilla ei silloin pelaa. Tuo perusti, etenkin jos lunta tullo, helpottaisi tukki ajoa, jos ne olisi merkattu. Niin ruveta sitä kahtelemaan. Ja ei kun saha homma. Tuletko sinä tuppaan? Tule tuppaan. Tupsuttelemaan tupaa pupskuhommiin. Pupskuhommiin pikkinen kissa. Hämärtymään ruppaa kohta pötköttämään. Kissat pötköttämään.